Se mikäköhän paikka tää oikein on? En mä ikin täällä käydy. Osku vähän varovaisemmin. Älä. No kun ei ne nyt kumminkin, ainahan metäs on kivempi kävellä. Ainahan on kivempi käydä uusissa paikoissa tämmöisissä vielä metissä, niin. Ei Osku niin läheltä puuta, please. Ja se on hyvä, kun tässä näkee, missä me ollaan kävelty, kun jää kavion jäljet, niin löydetään takaisin. Hän menee vaan tiheämmäksi ja tiheämmäksi. No, mutta tässä menee vielä tää polku. Au! Piti sit kävellä puuta päin, hevonen. Ei me mennä sinne. Missäköhän helvetissä me ollaan?